tieteen ystävät, lämpimästi tervetuloa tänne Tiedekulman live-keskusteluohjelman pariin. Tänään täällä Tiedekulmassa nimittäin keskustellaan alati kiihtyvästä digitalisaatiosta ja tietosuojasta. Ja tässä ei ole nyt tapahtunut ohjelman juontajan osalta mitään identiteettivarkautta. Eli toisin kuin ohjelmatiedossa aiemmin mainittiin, niin minä en ole tosiaan ole toimittaja ja tietokirjailija Elina Lappalainen, vaan Jari Hanska. Koska Elina on nyt valitettavasti flunssassa, niin minäpä tuuraan häntä sitten tänä iltana. Mutta tämä illan sisältö pysyy ennallaan ja seuraavan tunnin ajan sukellamme digiajan tietosuojan ja tietoturvan kysymysten pariin. Digitalisaatio nimittäin asettaa aivan uusia haasteita tietoturvalle ja yksityisyyden suojalle. Lokakuussa psykoterapiakeskus Vastaamon tietomurto järkytti suomalaisia ja herätti samalla keskustelun lakimuutosten ja tarkemman sääntelyn tarpeesta. Keskustellaan tänään siitä, mutta puhutaan myös siitä, että millaisia tietoturvauhkia kohtaamme seuraavaksi ja kuinka niihin pitäisi varautua. Tervetuloa mukaan! Ja tietoturvan syövereihin sukeltavat kanssani tänään julkisoikeuden professori Susanna Lindroos Hovinheimo ja tietojen käsittelytieteen professori Valtteri Niemi, molemmat Helsingin yliopistolta. Tervetuloa. Kiitos. Hei, aloitetaan tästä ajankohtaisimmasta aiheesta, eli tästä Vastaamon tapauksesta. Tämä psykoterapiakeskus Vastaamon asiakastietoihin kohdistunut tietomurto näytti, että miten helposti ja miten heikosti suojattu ihmisen digitaalinen identiteetti voi tänä päivänä olla. Ja tällä hetkellä tästä tapauksesta on tehty jo yli 20 000 rikosilmoitusta. Eli tämä tapaus kyllä koskettaa varsin laajaa joukkoa suomalaisia. Ja on jopa käytetty semmoista termiä, että kyseessä olisi digitaalisen ajan suuronnettomuustilanne. Susanna ja Valtteri, yllättikö tämä Vastaamon tapaus teidät? No kyllä se vähän yllätti, että se on näin vakavaan päässyt tapahtumaan ja että siinä on näin laajasti ihmisten tietoja levinnyt. Kyllä se vähän yllätti. Mitäs Valtteri? No se on vähän niin kuin tämä pandemia nyt tuli yhtäkkiä yllätti. Se nyt sitten, että on paljon puhuttu, että tämmöinen pandemia enemmän tai myöhemmin voi tulla. Ja sitten kun se tulee, niin se tietysti yllättää, että se just silloin tapahtuu. Mutta niin kuin sanottu, niin tämä Vastaamon tapaus, niin ei se niin kuin jälkikäteen, mutta se, että nyt just tällainen tapahtuu. Ja se oli kieltämättä vähän yllättävää. Onko ollut jotain merkkejä tavallaan olemassa, että tämmöistä olisi voitu odottaa, että jossakin vaiheessa joku tietojärjestelmä esimerkiksi potilastietoihin tai muu tämmöinen niin kuin erittäin henkilökohtaisia tietoja sisältävä data päätyisi väärin käsiin? No kyllähän noita hakkerointeja on ollut. Kyllähän niitä on ollut muissa maissa ja onhan Suomessakin aiemminkin yhtä ja toista hakkeroitu ja yritetty käsittääkseni enemmänkin kuin mitä sitten on onnistuttu. Niin että siinä mielessä, siksi mä sanon, että ei se nyt pelkästään yllätys ollut, että kyllähän sitä koko ajan käsittääkseni tapahtuu sitä, että yritetään murtautua. Ja nyt sitten onnistu. Ja nyt onnistu vielä semmoisessa paikassa, missä nämä tiedot on hyvin arkaluonteisia ja näitä henkilöitä on tosi paljon, niin onhan se vakava asia. Ja se on nyt ensimmäinen tätä sorttia Suomessa. Toivottavasti ei tule hirveästi lisää. Joo, se on tietysti, koska näitä tietoja niin kuin kerätään enenevässä määrin, niin silloin tietysti sitä niin kuin löytyy tämmöistä potentiaalia, mihin voi yrittää mennä. Ja sitten on erilaisia tapoja, millä myös ne hakkerit voi yrittää ikään kuin hyödyntää sitä, niin kuin tässäkin tapauksessa nyt nähtiin tätä Bitcoin-kiristysmenetelmiä. Ja niistä on tietysti ollut erilaisia kiristysohjelmia ja muuta tässä takavuosina, jotka on niin kuin näyttänyt sitä niin kuin mallia tavallaan, mitä toisille hakkereille voidaan yrittää tehdä. Että. Niin tämän tyyppisiä, että saadaan varastettua jotain tietoa sitten vastineeksi siitä, että ei julkaista sitä tai käytetä väärin, niin vaaditaan sitten näin Bitcoinilla korvauksia. Näin oli tässä tapauksessa. Sitten on tietysti tällainen, että se ehkä myöhemmin tullaan noihin salausteknologioihin, mutta salataan sun tiedot ja sitten kiristetään rahaa sulta, että ne avataan, että sä saat omat tietosi takaisin. Että.
Aivan, eli pistää digitaalisten lukkojen taakse tavarat. Niin, ja pidän. Susanna, tämä tapaus herättää monia oikeudellisia kysymyksiä nimenomaan vastuusta. On ihan selvää, että rikoksen tekijä on vastuussa, mutta minkälaisia muita vastuukysymyksiä tässä on nostettavissa esiin? No siinä on itse asiassa aika paljon, ja nyt sitä vastuutakin voi lähestyä aika monelta suunnalta. Et yksi on tietysti just tämä rikosoikeudellinen vastuu, joka nyt ensisijaisesti sitä kantaa nyt se hakkeri. Mutta kyllä siinä voidaan nyt sitten miettiä, että olisiko jotain muitakin tahoja, joita ihan rikosoikeudellisin sanktioin mahdollisesti pitäisi rankaista. Ja siinä kun katsoo meidän nykyistä rikoslainsäädäntöä, niin vaihtoehdot on itse asiassa vähän vähissä. Itse vastaamo yritys ei esimerkiksi ole sellainen taho, jota voitaisiin tietosuojarikoksesta syyttää, koska se rikos edellyttää, tai se rikoksen voi tehdä lain mukaan vain ihminen, ei yritys. Eli oikeushenkilö ei voi joutua siitä rikoksesta vastuuseen. Mutta sitten tietosuojalainsäädännön puolella sen sijaan ollaan nimenomaan sen lainsäädännön kautta päästään käsiksi siihen yritykseen. Et jos ilmenee, että se vastaama yritys on laiminlyönyt velvollisuuksiaan tai jopa tehnyt jotain väärinkäytöksiä tai muita töppäyksiä, niin sitten se tietosuojalainsäädäntö astuu mukaan kuvaan. Ja nykyisen tietosuoja-asetuksen mukaan, eli sen unionin yleisen tietosuoja-asetuksen, jota myös GDPR:ksi kutsutaan, niin sen puitteissa kyllä sit saadaan potentiaalisesti aika tuntuva sakko kyllä sille yritykselle, riippuen siitä nyt täysin, että mitä on tehty ja jätetty tekemättä. Et se on sitten tapauskohtaista harkintaa aina. Eikö siinä ole miljoonista saattaa olla kysymys, tai jopa 4% liikevaihdosta tai jotain tällaista? Kyllä, joo, kymmeniä miljoonia voi olla, ja niitä on myös isoja sakkoja määrätty Euroopassa, esimerkiksi Ranskassa Googlelle. Ja sekin on sitten semmoinen tapaus, joka on jo ehtinyt myös valitustuomioistuimeen. Eli kun tietosuojaviranomaiset määräsivät tämän sakon Googlelle, niin viime kesänä sitten valitustuomioistuin Ranskassa sen vielä niin kuin piti voimassa sen ison sakon. Eli siinä alkaa olla semmoista tavallaan ennakko-oikeustapausta ja ennakkoratkaisuja myös sieltä sun täältä Euroopasta, että isojakin sakkoja voi tulla. Mutta siinä asetuksessa, kun sitä sakkoartiklaa lukee, niin siinä on ihan tosi paljon niitä ehtoja. Eli siinä täytyy katsoa tarkalleen, että mitä on tehty, jätetty tekemättä, minkälaisia tietoja tämä koskee, kuinka laajalle ne on levinnyt, kuinka paljon ihmisiä tämä koskee ja niin edelleen ja niin edelleen. Et niin kauan kuin me ei tiedetä, mitä siellä on tarkalleen tapahtunut, niin ei voida tietenkään ruveta ketään syyttelemään eikä arvuuttelemaan myöskään sen enempää rikosoikeudellisen kuin tietosuojaoikeudellisenkaan vastuun osalta. No sitten se kolmas juridinen vastuualue on tuo vahingonkorvausoikeus, joka on näistä erillinen, mutta liittyy molempiin. Eli jos jommankumman joko rikosoikeudellisen tai tietosuojaoikeudellisen regiimin alla määrätään, että havaitaan, että on tehty väärin tai huolimattomasti, niin sitten lisäksi voi tulla vielä vahingonkorvausvelvollisuus, eli että uhrit saa jotain korvausta myös kärsimyksestä. Eikö kuitenkin niin, että tässä tapauksessa niin se data on niin kuin tämmöistä erityisesti sen tietosuoja-asetuksen erikseen määrittelemää dataa, kun se on niin kuin terveydellistä ja mielenterveyteen liittyvää dataa, niin eikö se ole niin kuin tiedossa jo, että se on niin kuin siinä GDPR:ssä niin kuin erityisen huomion kohteena? Kyllä, näin se juuri on. Se GDPR tekee sen erottelun, että on NS-tavallisia henkilötietoja ja sitten on näitä erityisiä tietoryhmiä ja terveystiedot muun muassa kuuluu niihin erityisiin. Suomessa me kutsutaan niitä arkaluonteisiksi. Se on se sana, mitä me ollaan ennen käytetty ja moni käyttää vieläkin ja musta se on ihan käyttökelpoinen. Ja jos sitä sakkoa mietitään vielä, niin se, että siellä ilmeisesti on just arkaluonteisia levinnyt ja paljon ja monenlaisia ehkä arkaluonteisia, niin kyllähän se nyt sitten, jos sakkoa ruvetaan määräämään, niin vähän siihen suuntaan ehkä osoittaa, että aika isoa sakkoa sitten. Mutta että siinä on paljon asioita, mitä pitää ottaa huomioon siinä sakon mittaamisessa. Mites Valtteri, sun erikoisalan näkökulmasta, niin minkälaisia kysymyksiä tämä vastaamotapaus on nyt herättänyt tai nostanut keskusteluun tietojen salaamisesta ja suojaamisesta?
No, periaatteessa nyt ainakin missä nyt näyttäisi siinä, että joku on saanut niin kuin ison määrän niin kuin tietoja vaan niin kuin tavallaan niin kuin yhdellä operaatiolla, että nehän pitäisi järjestää niin, että tuommoistahan ei pitäisi niin kuin tapahtua normaali tilanteessakaan, että kuka haluaa niin kuin, tai mihin sä tarvitset niin kuin ne kaikki potilastiedot yhdellä kertaa niin kuin tavallaan dumppina, että eihän sellaista niin kuin käyttötapausta ole, niin silloin se pitäisi estää teknisesti, että sitä ei pysty kukaan tekemään myöskään ikään kuin vahingossa tai tahallaan. Ja toinen on, mä olen näitä salausteknologioita paljon tutkinut, niin se pitäisi järjestää niin, että ne tiedot on salatussa muodossa. Eli jos vetää tuommoisen analogian vaikka niin kuin tämmöiseen niin kuin fyysiseen turvallisuuteen, että olisi vaikka niin, että sulla on joku rekka-auto menee ja sitten se vaikka takaluukku aukeaa ja sieltä putoaa jotain tavaraa, niin jos ne olisi niin kuin lukituissa paketeissa, kuvitellaan nyt, että siellä on kassakaappi, joka on lukittu, niin silloinhan sä et pääse siihen, vaikka se putosi sieltä, niin sitten se rekka voi myöhemmin tulla ja hakea sen pois. Vahinko ei sinänsä päässyt tapahtumaan, ellei nyt joku vie sitä koko kassakaappia mäkeen, mikä on tietysti vähän niin kuin tässä mahdollista tietysti tämmöisessä tapauksessa ja yrittää murtaa sitä sitten myöhemmin. Mutta se salaus on rakennettu niin, että se on tavallaan laitettu lukkojen taakse ja silloin vaikka sä saisitkin tällaista tietoa, niin siitä ei ole mitään hyötyä, kun edes näet, mitä tietoa se niin kuin edes on. Mitä kaikkea tästä tapauksesta voidaan oppia, että tavallaan jatkossa ei tämmöistä vastaavaa pääsi tapahtumaan. Onko se nimenomaan se, että kaikki tavallaan meidän kansalaisten tiedot sitten myös suojataan sillä tavalla, että vaikka joku pääsisi järjestelmään, niin ei pysty sitten lukemaan sieltä tai kopioimaan niitä tietoja, vai mikä tässä on niin kuin se iso oppi? Joo, sen lisäksi tietenkään sinne ei pitäisi päästä, niin kuin, että se pitää olla joku järjestelmä, koko järjestelmä ylläpitäjä, jolla on niin kuin mahdollisuus päästä kaikkeen. Mutta ei se nyt ihan niin kauhean yksinkertaista sen takia, että sä voit salata, kyllä se jossain vaiheessa se tieto pitää avata niin kuin sille, joka sitä oikeasti tarvii, mutta että jos ajattelee tällaistakin jotain yritystä, niin ei nyt välttämättä ole niin, että sehän on oikeastaan niin kuin se yksi terapeutti, se niin kuin suhde, että ei kenellekään muulle oikeastaan ne kuulu, että se pitää järjestää se niin kuin pääsyvalvonta niihin sillä lailla, että vain ne ihmiset, jotka oikeasti tarvitsevat sitä tietoa, niin niillä on sitten pääsy just tähän tietoon, eikä siihen, että pääset niin kuin kaikkeen ja sitten vaan niin kuin haet sieltä sit sen, mikä sulle kuuluu ja ne muut vilisee siinä, niin niinhän sitä ei pidä rakentaa. Että nyt varmaan niin kuin ensimmäinen asia on se, että niin kuin yritysten ja muiden organisaatioilla, joilla on tätä tietoa, niin tietosuoja-osetuskin vaatii, että niillä pitää niin kuin tarkistaa, että mihin tätä käytetään ja sitten yrittää varmistaa teknisesti, että sitä voi niin kuin käyttää just sillä lailla, kun on tarkoitus käyttää. Ja varmasti tulee myös sellaista niin kuin mietintää, että onko jotain tietoa, arkaluontoista tietoa, jota ei enää tarvita, niin sehän pitäisi sitten, että tietosuoja-asetuskin itse asiassa vaatii sen, että se pitäisi tuhota niin, että sitä ei pysty palauttamaan. Mä tuulisin, että se niin kun, no sit nämä tietotekniset asiat, niin Suomestakin löytyy paljon osaamista yrityksiä, joita voi konsultoida tässä. Joku pienet ja keskisuuret yritykset tietysti on sellaisia, kun jos yrittää niin kun itse tehdä ja vaan pähkäillä sitä, niin ehkä parempi kysyä neuvoa. Ei nämä perusasiat, ei mitään rakettitiedettä kuitenkaan ole, ei niitä tarvitse itse rakennella niitä salausalgoritmeja. Sitä varten on niin kuin ihan standardimenetelmiä. Että. Kyllä. Niin, eli on ammattilaiset, jotka on miettinyt nämä asiat jo valmiiksi. Miten Susanna lainsäädännön tavallaan näkökulmasta, niin onko jotain tämmöisiä kehitystarpeita, mitkä tämä nosti suoraan esiin? Ilmeisesti ainakin asiakastietolaissa on tämmöistä tarvetta niin kuin tuoda, päivittää tavallaan tähän digiaikaan. Joo, no ehkä mitä nyt tästä vastaamosta voi tässä vaiheessa sanoa, niin sen suhteen täytyy nähdä ensin, että mitä on tapahtunut ja mitä ei, ennen kuin voi mitään ruveta lausumaan, mutta kyllähän se vähän nyt kuitenkin näiden ihan lehtitietojen perusteella kuulostaa siltä, että jos sitä tietosuoja-asetusta olisi tosi huolella noudatettu, niin ehkä ei ihan näin pahasti olisi päässyt käymään, mutta tämä on nyt tietenkin spekulaatio, kun ei tiedetä. Toki se on mahdollista, että noudatetaan kaikkia niitä vaatimuksia, mitä siellä on, kaikkia niitä sääntöjä, ja silti hakkeri pääsee. Kyllä se mahdollista varmasti on. Mutta kyllä siellä vaan sieltä nykyisestä lainsäädännöstä, erityisesti tietosuoja-asetuksesta, mutta sitten tästä muustakin, mitä meillä on kansallisella tasolla, niin kyllä sieltä löytyy tosi paljon semmoista ihan tosi hyödyllistä ja aika konkreettistakin vaatimusta, joita noudattamalla kyllä päästään ihan hyvin tuloksiin käsittääkseni.
Erityisesti nyt just pseudonymisoinnit ja salaukset. Tiedon minimoinnin periaate on tosi tärkeä myös. Et kerätään vaan ne tiedot, mitä oikeasti tarvitaan. Se on siellä laissa tämä. Ja mielellään niin kuin noudatettaisiin kans, et ei kerätä sellaista, mitä ei tarvita. Niin, toteutuuko tämä? Tuntuu, että joka paikkaan nimenomaan halutaan kerätä mahdollisimman paljon tietoa meistä. No se on vaikea tietenkin sitten kuluttajan tai asiakkaan arvioida, että miksi ne kerää tämän kaiken ja tarvitseeko ne sen kaiken sitten joku yritys tai palveluntarjoaja. Joskus tarvitsee, joskus ei, mutta niiden täytyy niiden yritysten tai niiden toimijoiden itsessä miettiä ihan huolella, että ei kerättäisi turhaa, koska siitä tulee sille yritykselle itsellensä kyllä sitten kans ongelma. Mm. Et sitä tietoa pitää sitten hallita, sen tietoturvan pitää olla kunnossa, pitää olla hyvät suunnitelmat etukäteen, kuka pääsee lukemaan, miten logitiedot toimii, kaikki tämä, että mieluummin vähemmän, näin se on. Ja kyllähän tämä Vastaamo-tapaus nyt osoittaa tietenkin sen, että yrityksen oman edun mukaista on, että noudatetaan mahdollisimman hyvin niitä kaikkia sääntöjä, koska kyllähän tuossa nyt tosi kova maineen menetys on meneillään. Jo toivottavasti se saadaan takaisin, jos sitten onkin osoittautuukin, että Vastaamo ei ole tehnyt mitään pahaa. Nyt mä mietin sitä, että hirveän vähän on puhuttu niistä terapeuteista, siitä henkilökunnasta. Jos siellä TOR-verkossa tällä hetkellä seikkailee diagnooseja, terapeuttien muistiinpanoja, erinäistä tämmöistä materiaalia, niin kyllä siellä sitten varmaankin seikkailee myös niiden terapeuttien nimet, mahdollisesti heistä paljon muutakin tietoa, subjektiivisia käsityksiä potilaista ynnä muuta. Ja ne on sitten kans henkilötietoja. Eli he on nyt siis tämän rikoksen uhreja myös. Ihan yhtä lailla kuin ne potilaatkin on ollut tai asiakkaat, vaikkakin ehkä terapeuteista ei nyt arkaluontoista tietoa siellä seikkaile ja ole levinnyt, mutta kyllä tämä henkilökuntakin on niinku uhrin asemassa. Ja se pitää kans muistaa tässä, että ne säännöt kyllä suojaa aika laajalti. Ei tietosuojasääntely ole enää mitään, jos se nyt koskaan olisi ollutkaan, niin ei sitä pidä nähdä semmoisena niin kuin yksityisyysvouhotuksena, jos joku näin on nähnyt. Et kyllä se on niin kuin kaikkia varten, ja se on koko yhteiskunnan toimivuutta varten, kun se on nyt olemassa. Ja myös yrityksiä varten, se on heidänkin etu. Tämä oli erittäin hyvä muistutus. Voidaan varmaan sanoa, että tämä Vastaamon tapaus oli tietynlainen herätyskello, mutta mitkä muut tietosuojan ja tietoturvan kysymykset ovat nyt ajankohtaisia? Seuraavaksi perehdymme niihin. Jatketaan keskustelua täältä Helsingin yliopiston tiedekulmasta digiajan tietoturvasta. Ja mukana keskustelussa tosiaan julkisoikeuden professori Susanna Lindroos-Hovinheimo sekä tietojen käsittelytieteen professori Valtteri Niemi Helsingin yliopistosta. Hei, Susanna ja Valtteri, tähän tietoturvaan liittyy tosi paljon tämmöistä terminologiaa ja käsitteitä. Mä ajattelin, että voitaisiin vähän avata niitä, koska ne helposti menee jotenkin hähmäiseksi mössöksi. Niin, haluaisitteko te selittää sillä tavalla ymmärrettävästi, että mitä on tietosuoja ja toisaalta tietoturva ja entäs sitten yksityisyyden suoja? Haluatko Valtteri vaikka aloittaa? Me voin aloittaa. Tosi Susannahan jo mainitsi tuossa äsken, että yksityisyyden suojan vouhotus. Tietosuoja on eri asia. Mutta jos täällä niin kuin tietoturva on, sen voi kuvitella niin, että se on niin kuin tavallaan semmoista ulkopuoliset pidetään ulkopuolella. Ne ei pääse niin kuin siihen tietoon käsiksi. Ja se on niin kuin, se tieto pysyy, niin kuin, se tieto, joka on tallennettu, niin silloin kun se luetaan, niin se on samassa muodossa kuin silloin kun se on kirjoitettu. Ja ne niin kuin näin. Mutta sitten taas tietosuoja ja erityisesti yksityisyyden suoja, niin se pyrkii suojaamaan myös sitä toista osapuolta, jolle se tieto on annettu. Niin kuin esimerkiksi tuossa, mitä Susanna aikaisemmin kuvasi, niin sitä tietoa, minkä sä oot antanut nyt esimerkiksi Vastaamo näille terapeuttia siinä keskustelussa, niin sitä pitäisi käyttää vain siihen tarkoitukseen. Ja se heidän tarkoitus varmaan ollutkin, että tietoa ei käytetä sitten mihinkään muuhun. Tässä on jonkin verran eroa Euroopan ja Yhdysvaltojen kanssa ymmärtääkseni, että tämä tietosuoja-asetus Euroopassa on aika tiukka, että Yhdysvalloissa niin kuin vapaammin käytetään tietoa myös sellaisiin tarkoituksiin, joita sä et ole erikseen kieltänyt. Että mieluumminkin Euroopassa lähdetään siitä, että se pitää erikseen sallia, että sitä voi käyttää johonkin muuhun.
tarkoitukseen, se on niin kuin, menee yksityisyyden suojan puolelle. Nämähän jonkin verran niin kuin on myös vastakkaisia asioita, että esimerkiksi yksityisyyden suoja ja tietoturva, koska tietoturvassa on hyvin tärkeää, että pystytään niin kuin varmistumaan ja vahvasti tunnistautumaan ja tällaista, mutta sehän on niin kuin suoraan tavallaan yksityisyyden suojaa vastaan, koska sä pystyt niin kuin jopa vahvistamaan ja jopa joskus jopa todistamaan, että Jari oli siellä sinä päivänä ja sitten saat niin kuin tavallaan jonkun allekirjoituksen oikein siihen alle, niin se on niin kuin, ne tavallaan vetää myös toisiaan niin kuin vastaan, että siinä pitää löytää jonkinnäköinen tietynlainen niin kuin, kultainen keskitie näiden niin kuin kahden tavoitteen välillä. Joo, tämä oli varsin selkeästi avattu. Miten Susanna, onko tämä lainsäädännön puolella sitten selkeätä, että miten nämä niin kuin terminologia toimii? No joo, kyllä se niin kuin ehkä paperilla on. Paperilla se menisi ehkä näin, että perustuslaki suojaa yksityisyyden suojaa tai yksityisyyttä, ja se on se niin kuin se vanhin perusoikeus tässä koko kokonaisuudessa, se yksityisyyden suoja. Tietosuoja on muodostunut sitten sen alalajiksi tai yhdeksi yksityisyyden suojan muodoksi. Ja tämä on niin kuin niiden kahden välinen suhde. Molemmat on perusoikeuksia ja nauttii perustuslain tasosta suojaa sekä Suomessa että sitten vastaavasti monissa muissa maissa. No sitten se tietoturva on enemmän meille juristeille ehkä semmoinen tekninen, just niin kuin turvallisuuteen liittyvä asia, joka on yhteydessä näihin molempiin, mutta se ei ole ihan samalla lailla juridinen käsite kuin nämä kaksi. Valtteri, sä oot erikoistunut tähän muun muassa salausteknologiaan ja 5G-matkapuhelinverkkojen tietoturvaa. Haluaisitko vähän avata, että millaisia tietoturvauhkia tähän 5G-verkkoihin, eli näihin viidennen sukupolven matkapuhelinverkkoihin liittyy? No näistähän on paljon puhetta, että nyt meillä on menossa tämmöinen teollinen vallankumous, missä niin kuin digitalisaatio, kuten sanoitkin alussa tuossa, ja tietotekniikka ja tiedon siirto ja tiedon kerääminen niin kuin menee lähes kaikille teollisuuden aloille, että ne ei ole enää rajoitettuja johonkin niin kuin high-tech, vaan se on niin kuin kaikki alueet, jotka joutuu sen ottamaan käyttöön. Ja sitten tämä 5G, mistä paljon puhutaan, niin se on ehkä niin kuin se tiedonsiirto osa tätä vallankumousta ja sen seurauksena niin kun se tulee semmoisillekin alueille, missä aikaisemmat, mihin matkapuhelinverkkoja esimerkiksi ei ole ajateltu aikaisemmin, että ne kuuluu niin kun esimerkiksi itsellään ajavat autot tai tehtaat, joissa on jotain robotteja, jotka keskustelee langattomasti keskenään, ja sairaalassa voi olla se koko sairaalan toiminta niin kuin rakentuu siihen, että siellä on langattomat systeemit, kun ei siellä voi niin kuin johtoja vetää niin kuin joka paikkaan. Ja silloin se 5G niin kuin tavallaan on aika paljon sellaista, että siinä on niin kuin, koneet puhuu toisilleen, eikä tämä perinteinen vaan, että ihminen katsoo kissavideota niin kuin kännykästä. Ja silloin tulee niin kuin vähän toisenlaiset uhat myös, ja erilaiset panokset niin kuin kasvaa ja ne tulee vähän erilaiseksi, jolloin ne vanhat tietoturvamenetelmät, niitä joudutaan niin kuin täydentämään ja ajattelemaan tavallaan se koko uhkamallikin uudestaan. Ja minkä tyyppisiä uhkia ne sitten on? Onko se jotenkin, että yhtäkkiä niin kuin jos jossakin sairaalassa esimerkiksi tämmöinen tilanne tulee ja sitten siellä on kaikki niin kuin toimii 5G-ympäristössä ja on hirveästi niin kuin laitteita ja toimintoja, mitkä vaatii sitä, että nämä laitteet keskenään ja välineet keskustelee keskenään, niin että yhtäkkiä ei voida enää esimerkiksi terveydenhuoltoa toteuttaa, vai mitä se tarkoittaa? Tämä on pitkälti se pointsi, että se tavallaan se pitäisi olla, niin kuin, että sitä ei voi ajaa alas, niin kuin, vaan että joku okei, hakkeri, joku jossain teki jonkun kikkailu ja sitten yhtäkkiä koko sairaala on pimeänä, että se pitää niin kuin saada se turvallisuus. Tietysti matkapuhelinverkot jo muutenkin, että on se nyt ikävä, jos et näe sitä kissavideota. Mutta ei se nyt ole ehkä ihan niin kriittistä, jos sitä joutuu hetken odottamaan, että ei päässytkään tänne serverille. Mutta sitten niin kuin nämä niin kuin varmistukset siitä, että se pääsy sinne on kunnossa. Ja sitten toinen asia on se, että ehkä sen niin kuin sen datan oikeellisuus ehkä, ja se
tietysti jos otetaan sairaalaesimerkki, niin silloin ehkä se on hyvä pitää ne tiedot myös salassa, mutta ehkä se, että ne käskyt koneelta toiselle, ne menee oikein, eikä sinne pääse väliin sanomaan, että ajappas nyt tonne päin, kun auton piti mennä suoraan, että ajappa ojaan tai näin, että silloin se tämmöinen oikeellisuus on hyvin tärkeää siinä. Onko tämmöisessä, niin kun kaikki digitalisoituu, niin onko siinä kuinka paljon vastakkain se, että meillä olisi niin kuin mahdollisimman helppoa ja nopea käyttää niitä, mutta toisaalta ne kaikki järjestelmät pitäisi olla tosi vahvasti suojattuja ja pitäisi moninkertaisesti tunnistaa itsensä eri systeemeihin. Onko siinä semmoista niin kuin ristivetoa? Koska mä huomaan ainakin, kun tänään viimeksi ladannut lounasseteleitä tämmöiseen yhteen appiin, niin mä joudun todella monta kertaa tunnistautumaan siinä välissä ja sitten muistin, että ai niin, siinä on ehkä joku pointsi, että mä joudun tunnistautumaan niin kuin raha liikkuu mihinkään, mutta onko näin ristiriidassa keskenään? Näin on, että se ehkä ne ei ole pelkästään ristiriidassa, mutta me ollaan yritetty meidän tutkimuksemme, että tutkitaan kokonaisia järjestelmiä yhdessä muuten Aalto-yliopiston kanssa. Siinä on nämä kolme tavallaan tämmöistä kulmaa, jotka pitää ottaa huomioon, että sen pitää olla turvallinen, mutta kaikkein turvallisin on sellainen, mikä kukaan ei voi käyttää ollenkaan, että se pitää olla myös käytettävää. Et sillä lailla, että tämmöistä ei pääse tapahtumaan, koska yleensä jos se on näin hankalaa, niin silloin ihmiset on niin luovia ja sen tuomme meidän geeneissä. Ruvetaan keksimään sitten erilaisia oikoteita, miten tästä nyt vaan pääsee helpoiten ohi, jolloin se tietoturvan taso laskee, vaikka se periaatteessa olisi ollut. Eli sen pitää olla myös käytettävä ja se lisää silloin tietoturvaa, että ne niin kuin tavallaan menee yhdessä. Että se on vähän sama, mitä Susanna mainitsi aikaisemmin, että sulla on vaan ne tiedot, mitä sä oikeasti tarvit, niin se usein myös tehostaa sitä, koska ei sun tarvitse etsiä niiden muiden tarpeettomien tietojen joukosta just sitä, mitä sä tarvitset. Jos se on minimoitu, niin silloin se niin kuin parantaa myös sitä tehokkuutta. Ja sitten on tietysti yksi aspekti vielä, että meitä usein tieteilijöitä syytetään, että meitä unohdetaan, mutta pitäisi sen olla myös niin, että se on toteutettavissa jollain niin kuin järkevällä hintatasolla, että ne hommataan kaikille niin kuin tämmöiset niin kuin sotilaallisen tason tietoturvalaitteet. Totta kai on se niin kuin turvallisempi, mutta ei se niin kuin skaalaudu se. Että. Kyllä. Mitä muita, kun tämä tavallaan Vastaamon tapaus nosti esiin nimenomaan tämän niin kuin terveystiedon, mutta onko meillä muita tämmöisiä tavallaan kuluttajia lähellä olevia isoja niin kuin tietojärjestelmiä, joista pitäisi olla huolissaan tai joiden ylläpitäjien kannattaisi olla hereillä nyt tässä ajassa? No Susanna voi varmaan vastata siihen tietosuoja-asetuksessa. Mun mielestä tämä tarkaluontoisia tietoja on muitakin kuin tämä, että on, niitä on pitkä litania. Siellä on seksuaalinen suuntautuminen ja ton tyyppisiä niin kuin erityisen intiimejä tietoja, niin ne on. Ne katsotaan arkaluonteiseksi. Mutta tässä ehkä mitä mulle nyt jotenkin päällimmäisenä tulee mieleen, on paljon asioita, mitä tässä nyt varmaan pitäisi ottaa esille, mutta mulle nyt päällimmäisenä juolahtaa mieleen nyt se, kun mainitsit sen asiakastietolain. Hmm. Niin, että jos julkista puolta pohditaan, niin toinen asia, kokonaisuus, on sitten tietenkin toi sosiaalihuolto, sosiaalipalvelut. Et on, kun puhutaan sotesta, niin siinä on sekä sosiaali että se terveys. Niin kuin molemmat on nyt semmoisia aloja, missä käsitellään kyllä tosi arkaluonteista. Se ei ole pelkästään terveystietoa, vaan siellä on niin paljon muutakin ihmisen elämään ja ihmisen niin kuin monenlaisiin kohtaloihin ja elämän polkuun ja historiaan ja identiteettiin liittyviä asioita, mitä varsinkin julkisella puolella käsitellään, mutta kun sitä julkista valtaa on siirretty yksityisille toimijoille, niin nythän sitä käsitellään sit myös yksityisissä yrityksissä tai erilaisissa toimijoissa. Ja kyllä mun mielestä se asiakastietolaki, jota on siis parjattu ja jota hallitus nyt haluaa muutettavan, ja se onkin eduskunnassa käsiteltävänä nyt, plus muutama muu laki, jotka siihen liittyy, niin kyllä se on mun mielestä semmoinen tärkeä pohdinnan paikka, ne sote-tietojen käsittely ja miten niitä tietoja siirrellään eri toimijoiden välillä. Toisaalta halutaan, että ne siirtyy, halutaan, että se tieto liikkuu. Jos käyttää välillä yhtä palveluntarjoajaa ja välillä jotain toista, niin onhan se kiva, että esimerkiksi niillä eri lääkäreillä on sun terveystiedot ennalta. Että ei tarvitse aina selittää sitä samaa asiaa. Ja aivan varmasti se on kiva myös esimerkiksi lastensuojelussa, ettei sen lapsen tarvitse selittää koko elämänsä uudestaan ja uudestaan.
esimerkiksi, että se olisi niin kuin se tieto siellä ja ne, muut, ne virkamiehet ja muut ihmiset, jotka yrittää siellä sit meitä auttaa, niin saisi sen tiedon ja pystyisi hyödyntämään ja pystyisi tekemään työnsä kunnolla. Mutta sitten toisaalta se, että miten ne järjestelmät rakennetaan turvalliseksi ja suojatuksi ja kaikki tämä, niin siinä on kyllä miettimistä. Se vähän muuttuu myös, että se tieto, joka tänä päivänä ei olekaan se arkaluontoista, niin se myöhemmin ehkä saattaa tulla. Että tästä on klassinen esimerkki aika pitkään takaa kyllä, mutta Hollannissa ennen toista maailmansotaa oli hyvin edistyksellinen tämmöinen väestörekisteri, missä oli tiedot ihmisistä syntynyt siellä ja mihin seurakuntaan kuuluu. Ja sitä pidettiin niin kuin ihan se on hyödyllistä tietoa, mutta sitten tulikin toinen maailmansota ja yhtäkkiä ne tiedot löytyi sieltä ja sitten tiettyyn seurakuntaan kuuluvat voitiin kaikki hakea, niiden osoitteet löytyy. Et sitä täytyy myös koko ajan seurata, niin kuin, että miten. Sepä se. Ja siis kyllähän se monille rekisterinpitäjille, eli siis rekisterinpitäjä on tämä tekninen juridinen käsite sille taholle, joka käsittelee tai kerää tai jotenkin järjestelee tietoa, niin kyllähän se on tosi hankalaa rekisterinpitäjille siis tietää, että, tai ylipäänsä ennakoida, että mitä tietoa ne saa. Valvontakamerat on hyvä esimerkki siitä. Valvontakamerassa kadulla yleensä tassuttelee ihmisiä ihan noin vaan omissa askareissansa, eikä sieltä välttämättä tuu arkaluonteista tietoa, mutta välillähän yhtäkkiä voikin tulla. Näistä tämmöisiäkin oikeustapauksia on, että ihmisethän sitten keksii tehdä kadulla kaikenlaista, missä ilmenee niistä yhtäkkiä semmoista tietoa, joka on arkaluonteista. Eikä se nyt tarvitse olla niin ihmeellistä, siis se voi olla, että terveystiedot ilmenee hyvinkin helposti välillä. Samoin toi seksuaalinen suuntautuminen voi kyllä tulla aika helposti esille. Ja sitten se yhtäkkiä se rekisterinpitäjä käsitteleekin arkaluonteista, ne pitää ennakoida, mutta onhan se hankalaa. Ja on se. Tosi monella alalla se on hankalaa, kun sinne tietoja tupsahtelee mitä milloinkin. Piti vaan sanoa tästä, että kyllähän tietysti tämä tietosuoja, niin se niin kuin helpoin ratkaisu on tavallaan se, että vedetään kaikki liinat kiinni ja ei jaeta yhtään mitään, että kyllä siitäkin rupeaa tulemaan haittaa, mutta esimerkki vaan vanha äitini, niin on käy tämmöistä eläkeläisten matkoilla ja vähän oikein muistan niiden ihmisten nimiä, niin hän ihmetteli, että miksei siellä enää jaeta niitä, kun aikaisemmin kun oli tämmöinen reissu Poriin ja sitten niin kuin ihmiset oli, niin heillä oli sellainen lista, että ketkä on osallistunut tähän. Niitä ei enää ole. Ja mä yritin selittää, että sitä ei se ei enää, kun se on niin kuin tämän tietosuoja-asetuksen vastaista. Höpöhän sanoin, että mitä siinä nyt, nämä tuttuja ihmisiä. Sepä se. Kyllähän se joissain tapauksissa ja monilla elämän alueillahan se tuntuu ihan hölmöltä, koko tietosuoja-aihe. Että asiat kuitenkin sujuu ja hommat hoituu ja tiedot pysyy siellä, missä pitääkin. Yleensähän se on näin, mutta sitten se riippuu just siitä alasta. Kyllä me nyt halutaan just, että esimerkiksi sote-ala on hyvin säännelty, hyvin valvottu ja turvallisesti järjestetty. Susanna, sä oot paljon tutkinut Euroopan unionin sääntelyä ja sitten tätä tasapainoa luo yksityisyyden ja julkisuuden välissä. Haluatko avaa vähän, että mitä sun tutkimuksessa on noussut esiin tältä tiimoilta? No juu, kiitos. Se onkin sitten semmoinen paljon yleisempi näkökulma, mikä mulla on siinä. Eli mua kiinnostaa erityisesti nyt se semmoinen niin kuin yleinen yhteiskunnallinen balanssi siinä, että mitä nykyään pidetään yksityisyyteen kuuluvana asiana ja miksi. Ja mitä kaikkea halutaan sitten suojata yksityisenä ja miksi. Ja sitten mitä kaikkea sitten taas vielä kuitenkin haluttaisiin tai yritettäisiin jättää julkisen jonkun tilan tai julkisen sfäärin piiriin. Tämä on ollut valtavassa murroksessa ja osittain se on nyt se tietosuojasääntely, joka muuttaa asioita. Se nakertaa kyllä omalta osaltaan myös sitä julkisuutta ja julkista tilaa ja semmoista just niin kuin helppoa avoimuutta, jota ehkä just tämä äskeinen äiti-esimerkki kuvastaa. Tietysti mielestä ennen oli kyllä helpompaa ja oli avoimempaa ja sekin toimi. Ja jotain niin kuin on tapahtunut, paljon on tapahtunut, mutta onko tapahtunut myös semmoista niin kuin yleisempää yhteiskunnallista arvojen muutosta? Ollaanko me nykyään sit niin hirveän kiinnostuneet siitä yksityisyydestä vai onko se niin ehkä tuputettu meille myös semmoinen tietty, niin kuin, että kuuluu pitää tiedostansa huolta ja kuuluu olla niin varovainen ja kuuluu olla niin yksityinen. Tämmöisiä kysymyksiä mä siinä tutkimusprojektissa laajemmin pohdin.
Jos tästä keskustelusta nyt haluaa konkreettisen ajankohtaisen esimerkin, niin se on sitten noin lukuisat yksityisyyssääntelyn ja julkisuuslain törmäykset, mitä Suomessa jatkuvasti pulpahtaa. Täällä meidän omas pikkukontekstissa niin ne verotiedot esimerkiksi. Et ennen vanhaan verotiedot oli noin vaan julkisia, ne on vieläkin noin vaan julkisia, mutta ei niitä voi enää antaa, koska nyt on se tietosuoja-asetus. Niin onhan se nyt jotenkin ihan merkillinen tilanne. Ja se lainsäädäntö, mielelläänhän meillä olisi sellaista lainsäädäntöä, joka vastaisi niin kuin meidän arvoja ja meidän elintapoja ja sitä, miten me haluttaisiin, että täällä yhteiskunnassa eletään yhdessä. Eikä niin, että aletaan sääntelemään sitä yksityisyyttä niin voimakkaasti, että ei enää voida elää yhdessä, vaan jokaista niin kuin ihan vain pelkkää yksilöä katsotaan, että tuossa on nyt tuo yksilö kuplana. Et joku balanssi siihen pitää tulla. Ja mä en ole nyt ottamassa kantaa siihen verotietoasiaan, koska se on nyt semmoinen vähän niin kuin toisaalta, mutta toisaalta tyyppinen yksityiskohta. Mutta ne laajemmat trendit, että kuinka pitkälle sitä yksityisyyssääntelyä halutaan kehittää ja millä aloilla just. Ja miksi? Ja mitä kaikkea halutaan jättää julkiseksi? Se on semmoinen arvokeskustelu. Se kuulostaa siitä, että tässä on niin kuin tavallaan tasapainolla koko ajan sen kanssa, ettei lapsi mene pesuveden mukana. Valtteri, miltä tämä kuulostaa niin kuin, tavallaan tietotekniikan ja nimenomaan tietoturvan tämmöisen niin kuin konkretian tasolla sitten tämä, mitä Susanna kertoi? No tekniikan ja kautta yritetään tuoda semmoisia tapoja, joilla niin kuin yrittäisi minimoida sitä niin kuin tavallaan vahingossa tapahtuvaa niin kuin tietojen jakamista. Että monet salausteknologiat muun muassa mahdollistaa sellaisia menetelmiä, joilla voidaan niin kuin saada selville niin kuin asioita tietomassasta ilman, että se koko tietomassa avataan ja katsotaan sieltä suoraan, vaan siitä johdetaan niin kuin ne tiedot, jota halutaan tietää siitä koko niistä tiedoista ilman, että sun pitää antaa niin kuin ylimääräistä tietoa. Että tätä pystytään niin kuin, ja sillä lailla niin kuin minimoidaan tavallaan se niin kuin, tai tämä tiedon minimointia voidaan niin kuin tukea sitä kautta. Että se sitten, että mitä niin kuin voidaan tai tavallaan niin kuin rajoitettaisiin liikaa sitä, että ei pääse semmoiseen tietoon, mihin sä voit kuitenkin päästä, niin sitä voidaan taas auttaa sillä lailla, että sitä tietoa pystytään niin kuin luokittelemaan niin, että jos sulla on niin kuin tavallaan se pätevä syy, niin sit sä saat sen tiedon ja kehittelemään niin kuin tavallaan hienosyisempää tämmöistä niin kuin pääsyä erilaisiin tietoihin, että sitä tutkitaan paljon ja sitten toi anonymisointi, pseudonymisointi, tämmöiset tyyppiset asiat on myös pinnalla. Mutta jos ottaa tuommoisen ihan käytännön esimerkki, että olisi vaikka sellainen palvelu, että sä haluat tietää, että missä on nyt lähin posti tai missä on lähin pizzeria. No yksi tapahan on se, että sä ilmoitat jollekin palvelulle, missä sä oot nyt, ja sitten ne laskee sen siitä. Mutta eihän niitä oikeastaan pidä sitä tietää, että missä sä oot nyt, vaan voidaan laskea se jollakin lailla muuten, että se missä se lähin paikka on. Ja suoritetaan tämmöinen pieni algoritmi siinä tai tietojen vaihto, ja sen perusteella sä saat tietää, että missä on lähin pizzeria, mutta se palveluntarjoaja ei saa tietää, että missä sä niin kuin tarkkaan ottaen olet. Eikä välttämättä edes sitä, että mikä se lähin pizzeria oli. Niin, sinähän se vaan niin kuin tarvitset. Eli tämmöisiä tavallaan minimoidaan tämmöinen niin kuin turha ylimääräinen siinä, jossa kuitenkin saavutetaan se mitä niin kuin haluttiin tietää. Että Hyvä esimerkki. Aika rientää. Siirrytään vielä lopuksi keskustelemaan hieman tulevaisuuden näkymistä ja siitä, että mitä kaikkea meidän täytyy jatkossa huomioida tietoturvan saralla. Tietoturvan ja tietosuojan kiemuroita täällä Tiedekulmassa on avaamassa meidän erinomaiset keskustelijamme, julkisoikeuden professori Susanna Lindroos-Hovinheimo sekä tietojen käsittelytieteen professori Valtteri Niemi Helsingin yliopistosta molemmat. Puhutaan tosiaan vähän tulevaisuuden näkymistä. Millaisia haasteita ja pohdittavaa tietosuojaa ja tietoturvaan liittyen on lähitulevaisuudessa luvassa? Susanna ja Valtteri, kumpi haluaa? Mä voin aloittaa tästä, että tuossa oli toi 5G-juttu tavallaan jo tuli, että 5G on jo todellisuutta, että on 5G-puhelimia, mutta tämä
Nämä itsellä ajavat autot, niitä nyt ei vielä hirveästi ainakaan Helsingin kaduilla ajaa, ja samaten niin kuin nämä erilaisiin teollisuuden aloihin ja sanotaan niin kuin kriittiseen infrastruktuuriin liittyvät tämmöiset kysymykset, niin niitähän pitää koko ajan ratkaista, ja ne uhat, joita on niin kuin identifioitu, niin niihin liittyviä niin kuin ratkaisuja ja uudenlaisia niin kuin tietoturvamenetelmiä kehitetään koko ajan. Mutta yksi asia, mikä mä haluaisin nostaa, on tämä, että kun nyt on, jos ajatellaan sosiaalista mediaa ja ylipäänsä internettiä, niin on tullut tämmöisiä ilmiöitä, niin kuin tämä fake news ja sitten tuommoinen kuin deepfake, missä sun näkyy niin kuin videoja, ja siinähän se Obama puhuu jotain ihan lämpimiä, ja sitä ei niin kuin pysty erottamaan, että tavallaan sen niin kuin tuoda jotain aseita siihen, että se tiedon alkuperä ja semmoinen, mikä näyttää aidolta, niin se pystyy kuitenkin varmistamaan. Niin kuin, tavallaan paljastamaan, että joku on tehnyt niin kuin valevideon, jossa on Obaman näköinen ihminen, puhuu Obaman äänellä täysin uskottavasti, mutta sitten kyseessä onkin tämmöinen valevideo tai valeuutinen. Joo, sehän rupeaa olla jo aika vaikeaa tuosta, niin kuin varmaan nyt vielä tällä hetkellä pystyy, jos sitä katsotaan niin kuin fitin tarkkuudella, niin sä pystyt näkemään, että missä kohdassa se Photoshop on tapahtunut siinä, ja ihmiset näkee, että Kim Kardashian, että se oli mennyt takana, niin oli kaidekin vinossa, mutta tässä vaiheessa vielä, mutta ei kovin paljon enää tarvitse mennä tulevaisuuteen, kun tämä ei enää onnistu, jolloin sinne pitää jotenkin saada siihen tietoon itseensä jonkinnäköinen allekirjoitus siitä, ja se on muuttumaton sillä lailla, että jos joku alkaa sitä muuttaa, niin sitten nähdään, että okei, se tulikin nyt tuolta sylttytehtaasta, eikä siitä alkuperäisestä valokuvasta tai videosta, joka on otettu, niin kuin tämän tyyppisiä asioita. Että tässä on tavallaan niin kuin sen tietoturva ja tiedon turvaaminen, niin se aika pitkään on ajateltu vaan sitä, että okei, se on se data, mutta sitten siihen oikeasti sisältyy, että mikä se todellinen tieto ja mikä on se fakta, niin kuin näihin päästä ja yrittää suojata sitä vähän enemmän. Ja näihin on niin kuin suunnittella jonkinnäköistä tavallaan semmoista tunnistetta, joka pysyy siellä, tai voiko sitä ajatella jonkinlaisena, että on purkki, joka halutaan laittaa vaikka siihen sinetti, jotta nähdään, että onko sitä niin kuin purkin sisältöä kopeloitu. Voiko niitä tässä on tämmöistä niin kuin tavallaan vesileima on yksi malli, mitä on. On jo olemassakin kyllä sellaista, että sinne voi tavallaan näkymättömän vesileiman laittaa. Mutta siinä nyt vähän se hankaluus, että kyllä se suojaa aika pitkälti moneen asiaan, mutta jos on oikein taitava, niin sitten se pystyy kumminkin ottamaan sieltä se vesileiman poista ja laittamaan ehkä toisen vesileiman tilalle. Sitä pitäisi vielä jotenkin hyödyntää niin, että yksi tämmöinen niin kuin apukeino siinä, joka on myös jo olemassa, on tämä lohkoketjuteknologia, niin kuin mitä tässä Bitcoinissakin käytetään, että jotenkin se alkuperäinen kuva, siitä lasketaan tämmöinen niin kuin sormenjälki, ja se sormenjälki niin kuin tässä digitaalisessa maailmassa on semmoinen, että sä et pysty kehittämään toista kuvaa, jolla olisi se sama sormenjälki, ja sitten sä voit silloin tallentaa vain sen sormenjäljen sinne lohkoketjuun, ja sitten siellä nähdään, että okei, tämän, kenellä nyt on vain tällainen kuva, josta voidaan laskea tämä sormenjälki, niin sen on ottanut sitten luontokuvaa ja hän, ja sitten se alkuperäinen kuva löydetään, ja sitten ne muut on sitten pystytään näkemään, että okei, nämä on tullut myöhemmin, nämä on niin kuin fotosopattuja. Tosin tässä nyt sitten mennään taas sen yksityisyyden suojan kanssa niin kuin aika pian, jos se sinne tallennetaan, ja sitten se pysyy siellä ja pystytään alkuperä tarkistamaan, niin silloin totta kai siinä saadaan myös tämä niin kuin sitten selville, että okei, no sinä sen kuvan otit, että siinä on tämmöinen niin kuin toinen puoli siitä asiasta. Että. Aivan. Susanna, miten lainsäädännön näkökulmasta, koska lainsäädäntöprosessit on kuitenkin aika pitkiä, niin tulevaisuuteen varaudutaan, kun teknologia kehittyy kuitenkin aika muista vauhtia? No ei kovin helposti. En kadehdi lainsäätäjiä sen enempää Suomessa kuin Euroopassakaan. Sitähän tietenkin lainsäätäjä tarkkailee eri yhteiskunta-alueita ja katselee, että mitä täällä nyt alkaa olla ongelmallista, ja sitten rupeaa muuttaa niitä lakeja, ja ei kai siihen muuta ratkaisu ole. Tai huomata, että nyt tulee tämmöisiä innovaatioita ja nyt pitäisi jotain tehdä. Ehkä se
esimerkki, konkreettinen esimerkki siitä, kuinka vaikeaa tämä välillä on meillä noi ruokalähettikuskit, miksi niitä nyt kutsutaan, niin se, että onko se nyt työntekijöitä vai yrittäjiä, niin se on kyllä hankala kysymys, koska he on nyt jotain uutta. Ja sitten meidän pitää miettiä sitten niin kuin oikeudellisesti, että mitä he on. Mihin laatikkoon me noin laitetaan siinä oikeudellisessa järjestelmässä, että mihin noi kuuluu ja miten heitä säädellään. Ja sitten sitä joutuu muuttaa, mutta ehkä heitäkin oli nyt vähän vaikea ennakoida, että nyt he on ja nyt heitä näkee ja nyt tiedetään, että nyt noille täytyy löytyä joku oikeudenmukainen juridinen paikka. Tuollaistahan se kyllä se vähän niin kuin jälkikäteen tulee sitten, mutta kyllä fiksut ministeriöt ja virkamiehet tietenkin koko ajan seuraa, mitä kansainvälisesti tapahtuu, ja sen mukaan sitten niitä lakeja ehdottelee eduskunnalle. Et ihan hyvä tilanne mun mielestä sikäli Suomessa on. Mutta että vaikeita, on tosi vaikeita tehtäviä tällä hetkellä just pöydällä, että kotimaassa pohditaan tällä hetkellä sitä julkishallinnon automatisointia, että varmaan saataisiin paljon tehokkaampaa ja ehkä jossain tapauksessa luotettavampaakin tai yhdenmukaisempaa päätöksentekoa viranomaisiin, jos he voisivat käyttää jotain algoritmeja siinä apuna, mutta miten se voidaan säädellä niin, että se on tietosuojan mukaista ja mitä voisi tehdä niin kuin mitkäkin viranomaiset roboteilla tai algoritmeilla tai mitä nämä vempeleet nyt onkaan, niin siinä on pohtimista kyllä ja sitä nyt kovasti edistetään ja oikeusministeriökin siinä on nyt ottanut oikean hankkeen siitä. Ja no yleisemmin sitten Euroopassa ne trendit on sitten esimerkiksi sitä, että tietoa haluttaisiin paljon kerätä, koska tietomassoista saadaan innovaatioita aikaiseksi, kun niitä analysoidaan ja niiden perusteella voidaan sitten rakentaa tuotteita ja päästään kilpailemaan globaaleilla markkinoilla ja EU haluaa kilpailla globaaleilla markkinoilla ja halutaan tuotteita ja varmaan kaikki tykkää niistä monista somejutuista ja muista. Niin että kyllä niitä halutaan, mutta että miten saadaan ne tiedot käyttöön ja miten niitä voidaan hyödyntää sillä lailla, että se tietosuoja-aspekti siinä kuitenkin tulee otettu huomioon, niin se on kyllä hankalaa nyt. Ja siinä on lainsäätäjillä sekä siellä Euroopassa että täällä kotisuomessakin kyllä miettimistä. Mikä on se suunta, mihin katsotaan, jos halutaan niin kuin jotenkin sitä tulevaisuutta ennakoida, niin onko se niin kuin Yhdysvaltojen piilaakso, minne suuntaan pitää aina katsoa, että mitä ne siellä on nyt keksimässä, vai onko meillä Euroopassa tavallaan sisällä jotain paikkoja, missä tosi niin kuin, tulevaisuususkoisesti otetaan käyttöön aina ensimmäisenä kaikkia mahdollisia tämmöisiä uusia tietojärjestelmiä tai systeemeitä. Porukathan muuttaa nyt pois sieltä piilaaksosta, kun on tämä etätyöskentely, niin ei ole enää pakko asua siellä kalliilla. Ei ole pakko asua siellä Kalifornian auringon alla, voi niitä. Kyllä mä ainakin katselen sinne piilaaksoon, mutta en mä tiedä, pitäisikö katsella tänne Pohjolaan. Siis eikö Suomi ole nyt yksi niistä maista, missä kaikista ennakkoluulottomammin on kaikkea digitalisoitu ja kännykätkin oli ensimmäiseksi ihan lastenkin kourissa, niin ehkä se on sitten Suomi, mikä on yksi paikka, mitä voisi katsella. Viro on toinen. Niin, taitaa olla. Niin se taitaa olla, joo. Mutta kyllä mä luulen, että Amerikka yhä edelleen on, kun siellä on se massa, siis myös ihan rahamassa niissä teknologiayrityksissä, niin kyllähän ne nyt kehittelee sellaista, mitä ei muualla ehkä vielä voida. Miten onko tulevaisuudessa mahdollista sitten tämmöiset esimerkiksi erilaiset niin kuin kyberhyökkäykset tavallaan niin kuin valtioiden taholta sitten semmoinen riski, mikä saattaa mahdollisesti kasvaa ja joka kohdistuu nimenomaan sitten ihan kansalaisiin, että varastaan sitten tällaista herkkää tietoa. No sehän on nyt kyllä noussut pintaan viime vuosina, että totta kai tämä on sellainen myös, joka ei voi sanoa, että se on yllätys, koska on tietysti aina nähty, että tämmöisen mahdollisuus on, mutta että niitä oikeasti tapahtuu ja sitten se, millä lailla niihin nyt suhtaudutaan nykyään, että sitä pidetään ikään kuin, että okei, no se on ihan normaali elämä, että joku yrittää häiritä sun vaaleja tai jotain tällaista, että ne toki sitten niin kuin on
on vähän niin kuin taas omaa, niin kuin jos ajattelee tietoturvaa, niin siinä osittain mennään kyllä semmoisella alueella, mikä ei ole niin kuin avoimen niin kuin tavallaan tieteen piirissä. Siellä on näitä semmoisia pelureita, jotka pystyy myös niin kuin rahoittamaan aika paljon tutkimusta, joka on piilossa niin kuin tavallaan julkisuudesta. Mutta toki näitäkin pohditaan niin kuin myös ihan akateemisella puolella, että miten voidaan estää tai tehdä niin kuin yhteiskunnasta niin kuin resilientti, vaikka kyberhyökkäys tapahtuisikin, niin että se ei kaikki sit kuitenkaan niin kuin kaadu, että jää sen mukana ja tämän tyyppistä, että se tietoturvassa niin kuin ollaan ehkä vähän niin kuin lakitiede myös, että me ollaan vähän niin kuin peesata, että katsotaan ensin mitä muut keksii ja sitten yritetään niin kuin turvata se, että mutta onhan monet asiat sellaisia, että niissä niin kuin se, että jos sä voit sen turvallisesti tehdä, niin sitten niin kuin se vasta sen jälkeen alkaa lentää, että jos sä pystyt niin kuin tekemään erilaisia palveluita, jossa sä voit samalla niin kuin osoittaa sen, että se vastapuoli ei saa sun tietoja, että niillä ei ole edes mahdollisuutta saada niitä tietoja, mutta sä silti saat sen palvelun, niin se voi niin kuin olla myös tämmöinen niin kuin mahdollistaja, jos se kyberpuoli on hoidettu kunnolla ja silloin saadaan niin kuin semmoisia asioita niin kuin toimimaan. Ja Eurooppa on tässä kyllä, niin kuin, kun täällä ollaan yleensä oltu varovaisempia, että historiallisistakin syistä tämä yksityisyyden suoja ja erilainen sääntely on ollut tiukempaa kuin esimerkiksi rakkaskilpailijassa Yhdysvalloissa, niin tämä saattaa myös muuttua eduksi sitten jossain kohtaa. Onko siinä tapahtumassa muutosta, että kenellä on, tai kuka ylipäätänsä omistaa tämän kaiken tiedon, mitä näiden, niin kuin, jos ajattelee vaikka 5G:tä ja kaikkia mahdollisia sovelluksia, mitä niihin liittyy, ja itseohjautuvat autot, jos niihin tallentuu paikkatietoa, mihin ne menee, ja mikä on niin kuin kuluttajan rooli saada sitä omaa tietoa, tai sitten, että mihin sitä saa käyttää. Suomalaiset on ollut aktiivisia, on tämmöinen MyData, aika isokin kansainvälinen hanke, jossa pyrittäisiin, niin kuin, tai tarkoitus on edistää sitä, että se on se ihminen, joka itse omistaa sen häntä koskevan datan, eikä se Facebook tai mikä nyt onkaan. Ja tämän tyyppistä liikehdintaa on ja myös niin kuin teknisiä ratkaisuja, jotka mahdollistaa sen, että tietysti ongelmaksi silloin tulee, että jos se on tällä lailla hajautettu ja se ihminen hukannut sen datansa, niin mitä sitten tehdään. Tietenkin pitää niin kuin sellaiset varmuuskopiojärjestelmät olla, mistä sä voit sen tuoda, mutta noin niin kuin käsitteellisellä tasolla niin se olisi se fiksumpaa, että sä tuot sen dataa sinne lääkäriin, että tässä tämä nyt on, että ja avaat sen siitä, klikkaat auki. Mietitäänkö Susanna tämän tyyppisiä asioita sä lainsäädännöllisellä tasolla sitten? Joo, kyllä jonkun verran on mietitty ja varsinkin nyt tieteellisessä keskustelussa on pohdittu paljonkin tiedon olemusta tai datan olemusta ja henkilötiedon olemusta. Se menee aika semmoiseksi oikeusfilosofiseksi jo, mutta nykylainsäädännön mukaanhan ei kyllä ajatella niin, että henkilötiedot olisi kenenkään omaisuutta. Siis sitä, juridiikassa se omaisuushan toimii vähän eri lailla. Se on esineet voi olla ihmisen omaisuutta ja sitten esineitä voi myydä ja sitten se esine siirtyy toiselle yleensä siinä sitten. Ja sitten sä et enää omista sitä millään tavalla, etkä saa sitä takaisin. Mutta ei henkilötiedot toimi noin. Ja ne on aina meidän, ne ei ole omaisuutta, ne on meidän niin kuin, enemmänkin voisi ajatella, että ne on meidän attribuutteja tai tietyllä tavalla ne on meidän osasia, mun nimi. En mä voi sitä myydä, ei kukaan voi sitä multa ostaa eikä viedä, tai vaikka viekin, niin se on edelleen mun. Mitäs kaikki tämmöinen kulutuskäyttäytymiseen liittyvä tieto sitten? Niin, no ne on nyt sitten vaikka joku kauppa, jossa mä käyn ja se kerää tietoa siitä, että mitä mä ostan, niin kyllä niillä se tieto on sitten heillä, mutta kyllä se mun tietoa on. Siis se, kun siitä ei voi ajatella sillain niin kuin omaisuutta mun mielestä. Et okei, sen palveluntarjoajan näkökulmasta se on varmaan tietyn tyyppinen omaisuus siksi, että sillä on arvoa, sillä on rahallista arvoa. Sitä pystytään hyödyntämään johonkin. Sitä voidaan hyödyntää, siitä saadaan niin kuin taloudellista etua. Varmaan ne pystyy sitä tietenkin myymäänkin, mutta tietosuojasääntelyn puitteissa aika rajallisesti, mutta varmaan joo. Ja kun vaikka yritys vaihtaa omistajan, niin se tieto menee usein mukana ja uusi omistaja sitten yrityksen pyörittäjä sitten
omistaa sen tiedon, mutta jos ne on niiden asiakkaiden henkilötietoja, niin ei niiden omista. Se on niin kuin eri juttu, siis ne pysyy niiden asiakkaiden henkilötietoina. Ja sehän, jos nyt palataan vielä siihen vastaamaan, mistä aloitettiin, niin sehän on tosi niin kuin kummallinen ajatus myös, kun miettii sitä vahingonkorvaus, esimerkiksi nyt vahingonkorvausta siitä, että ihmisten henkilötiedot on nyt siellä levinnyt, ja sitten sille pitäisi laskea joku rahallinen arvo sille, että ne on siellä jossain. Et minkä arvosta se on se oman nimen leviäminen? No se ei ole ehkä niin paha, koska me levitetään nimeämme koko ajan. Mutta minkä arvosta on sitten diagnoosin leviäminen tai henkilötunnuksen? Ja nythän sitä pitää sitten oikeudellisessa arvioinnissa myös ottaa huomioon, että ne tiedot on siellä Tor-verkossa tai missä ne onkaan, niin mahdollisesti ikuisesti. Että se aikajanakin on ihan erilainen kuin, että multa varastetaan auto, se menee kerran, sitten nostan uuden auton. Ja se ei silloin vanhalla autolla ehkä nyt, sit, no se oli kiva auto, mutta ei se ole samanlainen menetys kuin, että mun tiedot on ikuisesti multa viety ja vaikka ne on mun. Ja niitä tuolla, ei takaisin sieltä niitä saa. Niitä ei saa takaisin. Se on vielä geenitieto sitä, että ei ole vielä tässä käsitelty. Ja siihen ei valitettavasti ehditä, koska nyt mä joudun ottamaan loppuun teiltä erittäin lyhyet vastaukset semmoiseen kysymykseen, että miten te ajattelette, viekö tämä teknologiakehitys meitä kohti parempaa vai heikompaa tietoturvaa ja tietosuojaa? Vastaus parempaa. Mäkin olen optimisti. Parempaan. Mainiota. Päästään lopettamaan siis optimistisiin tunnelmiin. Hei, tämä Tiedekulma Live on nyt saapunut päätepysäkille ja meidän on aika päättää tämä optimistinen tietoturvakeskustelu. Lämmin kiitos meidän mahtaville keskustelijoille, eli Helsingin yliopiston julkisoikeuden professori Susanna Lindroos Hovinheimolle sekä tietojenkäsittelytieteen laitoksen professori Valtteri Niemelle. Ja kiitos myös teille, hyvät kuulijat, ja muistakaahan, että tämän keskustelun tallenne löytyy sitten huomenna tutusta paikasta, eli Tiedekulman YouTube-kanavalta ja yleisimmistä podcast-sovelluksista. Ja samalla voitte käydä klikkailemassa ne Tiedekulman kanavat tilaukseen, niin pysytte sitten ajan tasalla ja tuoreimman tiedon aallon harjalla. Ensi viikosta pari sanaa. Silloin täällä nimittäin pohditaan sitä, mistä radikalisoituminen johtuu. Keskustelemassa jälleen maamme johtavat asiantuntijat, nimittäin yliopistonlehtori Leena Malkki, tutkijatohtori Saija Benjamin ja dosentti kirkon ulkomaanavun vanhempi asiantuntija Marko Juntunen. Ja tilaisuuden juontaa mitä parhain Reetta Räty. Eli sellaista luvassa ensi keskiviikkona kello 16 tällä samalla Tiedekulman kanavalla ja seuraavana päivänä nämä keskustelut löytyvät sitten YouTubesta ja podcasteina. Nyt toivotan kaikille oikein tietoturvaisaa syysiltaa. Hei, Pati Rollaa!